Snapshot 13W01A. Ja niin. Ensimmäinen päivitys tähän tulevaan Redstone-päivitykseen. Tai ensimmäinen snapshotti tästä tulee vasta Redstone-päivityksestä. Joo. Elikkä tästä tuli kaikenlaista kivaa. Katsotaan noit kohta. Elikkä tästä tuli Redstone-blokki. Otetaanpas crafting table. Tyrkätään se tuohon. Otetaanpas, katsotaan tehdäänkö se tälleen. Yllättävän loogista. Kyllä, block of redstone. Ja niin, se toimii ihan kuin redstone torchi. Ja sitten tuli tämmönen kuin redstone comparator. Elikkä, mitä tää tekee? No, katsotaanpas, heitän se tuohon. Ja laitetaan tonne signaaliin. Ja laitetaan tuohon, ei tapahdu mitään. Jos me laitetaan tuohon, se on päällä. Jos me pidän täältä johtoa, ei tapahdu mitään. Noin, elikkä nyt se on päällä, mutta tämän toivottavasti, jos me tuohon ei tarvitse peata, se ei ole päällä. Elikkä, mitä se tekee? Niin, se katsoo, että jos täältä tuleva signaali on vahvempi kuin sivulta tuleva signaali, niin tää on silloin päällä. Muuten se on pois päältä. Yksinkertaista. Taikka sitten right-klikataan, niin silloin se on päällä ihan vaan, jos täältä tulee signaali. Paitsi jos tuolta se on vahvempi. Kyllä oli jotain pystyy tekemään. Mie en oikein tommonen vanillarissana käyttänyt. Ja sitten, koska redstone päivitys, niin otetaanpas täältä redstone lamppu. Ja laitan ihan vaan tälleen näin tätä. Laki tulee. Okei, no, tän tähän näin. Niin, kun katsotaan. Aikaisemmin ja sit tuli partikkele. Onks mulla täältä? Okei, partikkeleissa ala. Noin, nähdään, että se loppuu tohon. Tyrkätään toi. Joo. Elikkä se ei oo vielä tullut, että toi niinku vaatisi jonkun tietyn voimakkuuden. Mutta semmonenkin on tulemassa, että niin, tai ainakin puhuu siitä, että se saattaa olla tulemassa, että niin, tietyn vahvuinen signaali vaaditaan tiettyjä juttuja, esimerkiksi se, että tää ei syttyisi tosta. Jep. No, siinä oli toi redstone comparator. No sitten on, meillä on tämmöiset baked pressure plate, light ja heavy, rauta ja kulta. Musta tuntuu, että sen pitää olla toisinpäin. Se on jotenkin loogisempaa. Mut joo. Katsotaanpa, mitä tapahtuu. Heittää tähän vähän redstonea. Ja astutaan päälle. Ei tapahdu mitään. Heitään tavaraa. No, tietysti niitä menee just pois siitä. Ehkä se on helpompi, jos mietin sen tälleen, että meitä vaikka 14. Se ei toimi tolleen. Että tää kreative. Niin. Oikeesti mä en tiedä mitä toi tekee. Okei, mä olin oikeassa, että mitä toi tekee, mutta me vaan et tehnyt sitä tarpeeksi. Elikkä tää köykönen. Tän pitäisi oikeesti tulla painava. Tää on kultaa. Kultaa on painavempaa kuin rauta. No niin, no joo. Se vaatii enemmän. Lää, jäs vaan. Elikkä, signaalin pituus 1, 1, 1, 1, 2. Elikkä, joka neljännellä, niin toi kasvaa toi pituus. Niinku siinä stackin koon mukaan. Ja sitten, täällä, saa heitellä paljon enemmän.
joka on 42. Kasvattaa sitä pituutta ja... niin. Minäksä heitellen ne pärjätstön esiin. Elikkä näillä pystyy just niinku mob-trapeille tekemään just jotain. No joo. Valosensori. Elikkä jos on päivä, se palaa. Jos on yö, miksi me vaan time, set, night, night, se sammuu. Ja kun se on teksti, signaalin vahvuus pienenee. Jos meikä laittaa time, set, 16 000, näyttö se sammuu kokonaan. Elikkä time, set. Otetaan 20 000. Ei, 24 000. Nähdään, että signaalivahvuus on tossa. Ja sitten niin, aina kun toi valon määrä kasvaa, niin toi pitenee. Ihan loogista. No, katsotaan nyt heri. Moi lehmä, sinun on ehkä vähän paha olla täällä. Just ton takia. Netheriin on tullut Ore. Jep. Ja otetaan survival, hakataan sitä. Niin nähdään, että se on nimeltään Nether Quartzia. Enchant Fortune. Enchant Migulis Vide Level 3. Okei, okay. Mie tiiä miten toi toimii. Mie tiiä oikeesti mistään mitään. Mikä Anvil. Ja sitten Fortune 3. Pam. Noin. Ja nytten. Nähdään, että Fortune... eikö hetkinen, Fortune taitaa vaikuttaa. Fortune... joo, Fortune vaikuttaa tämän droppeihin. Ja täällä tehdään sitä, se redstone komparator. Jep. Noniin. Elikkä tää nyt tarkoittaa sitä, että nyt niin, niin teidän pitää lähteä tutkimaan teidän netheria vähän kauemmas. Taikka sitten toinen vaihtoehto on, että niin, niin generoitte uuden netherin. Elikkä poistatte sieltä sen Div 1 kansion. Joo. No niin, no. Redstone päivitys kun on, niin mikäs tää olisi ilman ansoja? Ja sen takia meillä on Trap Chest. Otan vähän Redstone, minkä myös tässä kehitin killisti pois, ja TNT:tä. Noin. Ja jos me otetaan vielä normaalin arkun siihen vierelle. Näitä se on vähän erinäköinen. Ja... jep. Shifti pukas. Elikkä sen kun aukkee, se lähettää restituinen signaalin ja pum. No joo, toi oli erittäin huono ansa. Se ei vielä lähettää sitä alaspäin. Okay. No se on tyhmä. Toi on vähän niinku... no periaatteessa siinä voi olla villa. Joo. Niin. Sisään tehty ansoi. Joo. No. Sitten kun mod-apiakin... no se nyt ei saata olla vielä tässä päivityksessä, niin... on modeista
lainausmerkeissä varastettu tämmöinen hopper, joka on vielä VIP. Ja se kun heitetään tuohon arkun päälle, niin se on tommoinen. Ja sinne kun heitetään vaikkapa dirttiä, näette sen määrä vähenee koko ajan. Ja noin. Mutta te olette varmaan huomannut, kun Neko tässä liikuttelee näitä, niin siellä välillä näkyy tämmönen nolla. No, käytän kreative ominaisuuksia, otetaan itsellemme vähän redstoneen. Niin, jos minä nyt tälleen pidän hiirtä pohjassa, tai sitä hiiren, mikä tää on, vasetta näppäin pohjassa, ja liikutan, niin se tälleen jakaa näitä. Se tasaisesti jakaa noita. Noin. Tai tännekin. No, minulla ei ole ne pärissä näin. Ja sitten, sen sijaan, että minä nyt tälleen näin, jos me tuplaklikkaan, se siirtää kaikki. Elikkä tälleen pystyy jotenkin jakamaan tasaisesti näitä tuommoista. Joo. Elikkä tässä on vähän tämmöistä inventory tweaks-mäisyyttä mukana. Mutta jotenkin myös tuntuu, että tää on vähän bugin, että joskus niinku tuntuu, että niinku lagais vähän tuolta varoitte ottaminen, mut joo. Elikkä siinä oli nämä tämän snapshotin uudet omituisuudet. Ja sitten ensi viikolla taas uusi video, jos tulee jotain uutta näytettävää. Joo, elikkä ensi viikkoon. No hyvä, minä valehtelin. Tässähän on vielä muita ominaisuuksia, jonka minä unohdin kokonaan, koska se on vaan olemaan semmoinen. Eli otetaan täältä vähän netherräkkiä. Ja sitten otetaan semmoista materiaalia kuin puuhiili, tai ihan normaali hiilikin käy. Heitetään furnase, noin, noin. Näyttä se lähtee palaamaan. Siinä se palaa, se palaa, se palaa, se palaa. Ja sitten, kun se tulee valmiiksi, niin sieltä tulee netherbrick. No, tälle ei tehdä vielä mitään. Kyllä. Netherbrick on kraftattava materiaali ihan vanillassakin. Ja niinku tostakin jakaminen ei enää oikein onnistu. Paitsi, miksi nykyisin enää tehdä silleen, kun voi tehdä vaan tälleen. Se on vaan totuttelukysymys. Ei pysty näköjään jakamaan takaisin prikiksi. Ai niin, no joo. Mitä tuolla tekee, ei mitään. Elikkä niin, tommonen pieni lisä. Joo. Elikkä, niin kuin aina, niin muistatte vielä kommentoida, niin edelleen. Ja heippa.